Nesteiden hallintajärjestelmä. Ennen titrauksen aloittamista varmistetaan, että laitteessa on työhön sopiva titrantti. Kuivausputki on paikoillaan ja letkut ovat kunnolla kiinni. Huuhdellaan titrauspää vedellä. Käynnistetään laite. Painetaan fill-näppäintä, jolloin laitteen pyrötti täyttyy titrantilla. Varmistetaan, että pyrötin titrantti riittää mittaukseen, sillä pyrötin täyttö kesken titrauksen saattaa vaikuttaa tulokseen. Varmistetaan, että letkuissa ei ole ilmakuplia. Jos kuplia kuitenkin näkyy, poistetaan ne huuhtelemalla letkuja titrantilla. Ennen titrauksen aloitusta valitaan sopiva titrausnopeus. Kannattaa aloittaa hitaalla nopeudella, tarvittaessa voidaan siirtyä nopeampaan. Myös muita asetuksia, kuten magneettisekoittajan nopeutta, voidaan säätää. Jos titraus perustuu värin muutokseen, kannattaa titrausastian alle asettaa pala valkoista paperia. Näin liuoksen sävy erottuu paremmin. Asetetaan magneetti titrausastiaan ja siirretään astia magneettisekoittajan päälle. Lasketaan pyrötin kärki nestepinnan alapuolelle. Käynnistetään sekoitus. Aloitetaan titraus. Titranttia annostellaan laitteen painikkeiden tai kauko-ohjaimen avulla. Annostelu kannattaa tehdä lyhyin painalluksin, jotta titraustulos olisi tarkempi. Titrauksen päätyttyä kirjataan ylös titrantin kulutus. Käytön jälkeen sammutetaan laite. Huuhdellaan titrauspää vedellä ja asetetaan säilytysputkeen.